Päivää Jumalan rauhaa jälleen täältä Kaakkois-Aasiasta Filippiineiltä. Lyhyt video ylistyksestä. Et ylistyssä sinänsä on raamatullista. Monissa psalmeissa puhutaan ylistyksestä ja sitten muualla vanhassa testamentissa ja tietysti anteeksi, uudessa testamentissa. Ja varsinkin ilmestyskirjassa. Mutta se on tärkeää, että ylistys sitten tulee sydämestä, puhtaasta sydämestä. Sen ulkonaiset muodot onneksi saavat vaihdella, niin kuin helluntailainen lauluntekijä ja säveltäjä, lauloja Asko Pollari eräässä laulussaan kauniisti toteaa. Monta tapaa on kiittää, monta tapaa ylistää, kun hänen rakkautensa koskee. Siis Jumalan rakkaus. Eli on totta, että Jumala asuu mielellään kansansa ylistyksessä, niin kuin muistaakseni niin, psalmissa 22 jakeessa 3 sanotaan, mutta sinä olet pyhä, istut valtaistumellasi Israelin ylistyksissä. Tämä nyt on kirjaimellinen suojelmennos eräästä englanninkielisestä raamatun käännöksestä. Mutta yhtä totta on se, että Jumala on lähellä niitä, jotka ovat murheellisia. David kirjoittaa psalmissa 34 jakeessa 18. Jumala on lähellä niitä, joilla on murtunut sydän ja pelastaa ne, joilla on särkynyt henki tai jotka ovat niin kuin ruhjottuja tai musertuneita hengessä. Ja psalmissa 51 David kirjoittaa seuraavasti. Jakeessa 17. Minun uhrini, oi Jumala, on murtunut henki, murtunutta ja katuvaa sydäntä sinä Jumala, et halveksi tai et tule halveksimaan. Eli hyvin tärkeää on se, että ei ylistystä niin kuin lukita yhteen tiettyyn muotoon tai muotoon. Ylistystä voi myöskin olla se, että uskovainen, siis ihmiskorvien kuulematta ylistää ja palvoo Jumalaa sydämessään. Tai sitten hiljaa ääneen, tai puoli ääneen, tai tavallisella äänenpainolla ylistää, tai sitten suureen ääneen. Saa kohottaa kädet, jos tuntee näin, tai olla kohottamatta. Saa istua tai polvistua tai seistä. Saa hyppiä, saa tanssia, jos se tulee puhtaasta sydämestä. Mutta älkäämme toki tehkö hengellistä väkivaltaa myöskään ylistyksen suhteen ja väittäkö, että vain yhdenlainen ylistys on sitä oikeaa. Jumalan siunausta teille kaikille.